seuraavaksi näin. Se on vähän tuttua ekoryysiä siinä keskeltä. Ja nyt on 14 kielessä tällä hetkellä, että saapaksi pakko voittaa seuraavaksi kielestä tai joutuu säästelemään sitten pelaamaan. Kyllä, ehdottomasti. Vähän ehkä oikeasti liikaa näitä löytää niitä. En mä tiedä, voi olla pikku tiimiä tosi laskeneena. Onhan kovin kokeilla, mutta silti. Katsotaan nyt, kuka siellä puolee ensimmäisenä, se on keskellä meidän haastattelua. Tiedätään, tämä jäis olisi tuossa Exoille, sieltä kuitenkin Lashin hankkeen, Kommonen hankkeen toisen, Kommonen hankkeen. Katsotaan saakin siitä sitten vielä lisää. Onko se 2-2 tällä hetkellä? Kyllä 2-2 menee peli. 2-2 jatketaan pommikin yhdessä hankkeen. Nyt sieltä pitää Exo Kemiin kaksikon tulla tuolle pommipaikalle ja saati purettua. 2-2 jatketaan eteenpäin ja pommi todellakin on täällä. Alla pommiin puolella, sieltä haetaan Lassi pois. Hän on nyt yksinäisenä Kettulaan ja nämä Korona on siellä kantavassa. Lassi kammuttua ensimmäisen. 1-1 tällä hetkellä. Katsotaan mitä jatkuu tilanne. Ei vielä hävitä.